arvaa, kenet mä äsken näin. Sun pojan. Haha, tosi hauskaa. Siinähän se on. Ei, kun sen toisen pojan Eliaksen. Puhuit sä senkaan? Musta? Se sanoo, että sä oot tosi kiva. Et kai sä vaan sanonut silleen. No, en tietenkään. Mut mitä sitä enää panttaamaan? Se selvästi tykkää susta. Ja samoista leffoista. Niin kuin se elämä on ihanaa. Miksi te siitä puhutte? Se oli varmaan kattonut just sen, kun se oli palauttamassa sitä kioskille. Onks mä tietämättäni tavannut mun pojan 2 kertaa? Häh? No, me ei synkkas. Mähän sanoin, että sä turhaan murehdit, että synkkaako teillä. Nyt vaan hopi tutustumaan siihen. En mä voi sekoittaa se elämään. Se tykkää susta jo nyt. Se varmaan vaan ilahtuisi. Oli niin mukavaa, kun koko perhe eli saman katon alla. No, mutta eiköhän me pärjätä, varsinkin kun pojat muuttaa vaan kerrosta ylemmäs. Ja jäähän meille sentään ihana Iida ja Tale. Onko tämä nyt Iida varmasti ok tämä järjestely? Sä oot mulle melkein kuin oma tyttö. En mä halus, että Sä oot kysynyt multa 100 kertaa. Enkä mä muutenkaan jaksa muuttaa koko ajan. Sitä paitsi mä tykkään olla täällä. Joo, ja mäkin tuun käymään vaikka joka päivä. Hei Cindy, aamukävelylle menossa vai? Äiti ja komea poika. Mä tapasin eilen mun toisenkin poikani. Miksi sä et sanonut mitään? Kun sä näet mut ja Eliaksen samaan aikaan Amandassa, miksi sä et sanonut mitään? Mä luulin, että te jo tunnette toisenne. Mä en yhtään tiennyt, kuka se oli. Enkä mä halunnut tulla sulta utelemaan. Mä yritin olla hienotunteinen. No, kiitos siitä. Me tavattiin Eliaksen kanssa jo aikaisemmin Ismon kiskalla ja huomattiin, että meillä on aika paljon yhteistä. Niinhän teillä onkin. Onko se kysynyt musta mitään? Tai siis biologisesta äidistään? Ei sanallakaan. Mutta mä lupaan kuulostella, jos asia sattuu kiinnostaa Eliasta. Moi Alexander. Äiti tässä. Sun oikea äiti. Harmi, että me ei ehditty tutustumaan kunnolla. Mä en voinut sille mitään. Anna mulle anteeksi. Ja voi hyvin, missä ikinä sä ootkaan. Mulla on nyt toinen pieni vauva, joka kaipaa rakkautta ja huolenpitoa. OJ on mun toinen lapsi kaikesta huolimatta. Mä en tuu ikinä unohtamaan sua. Mun oma pikkupoika. Mitä sä teet mun veljen haudalla?